abandoned, with officials reporting no signs of foul play. Authorities are hopeful that the expanded search into the nearby communities of Harlow and Chinatown will unearth new leads. Oh, God. Eikö se ole kivaa tehdä paperitöitä kotona? Eikö se ole parasta, mitä voi tehdä housut ja lasten töiden jälkeen? Pitkän työpäivän jälkeen. Tuolta päästään pois tarvittaessa. Olis my card disabled. Aha. Eli ukki herää heti, kun joku pakenee kellarista. Se tuli suoraan naamalle sitten se. Jaahan, mulla on sulaakin. Minä olen jo ulkona, täällä olisi generaattori paskaksi ja ei kun pois.
Ei vesku, tää on yks ukkova partio tässä yhdessä osassa. Ai niin, minä aukasin sen kellarin oven, kun mä otin sen sulakkeepissä. Jos pääsit etupihalle, niin täällä on reitti auki. Mäpä koetan päästä jotenkin sinne. Melkein talon läpi tulla. Sääköt on poistettu ja täällä on. Minä lähden kipetti. Joo. Eli sinun pitäisi päästä toiselle puolen talloon ilmeisesti. Jep, mutta kun toi yksi on tuossa kyttäämässä toi murhaaja. Siis tää on vaan yksi partio täällä koko ajan tätä yhtä kohtaa. Joo, pitää ehtiä tuonne reittimellekin. Niin yksi on vasta karaan. Noniin, just tuossa näkyy tuo tie, niin sitä pitkin tuonne. Eteenpäin. Joo. Tosi, kuuluuko siellä generaattori ääni, onko ne sanoo se uudestaan tulille? Ei. Siellä on kaikki nuo koko, koko porukka. Jep. Siellä joku pääsee karkkuun. Siellä on ne kaksi muuta pelaajaa menossa. Näitä vaan varovasti, jos sä pääsit luiskaat.
Joo, ne karkas molemmat. Jep. Tässä huomaatte nää family pelaat, jotka ei oo kauheasti tää pelannut vielä. Kukka ei oo varmistanut takaisin sähköjä tuonne ja... Tää on nyt lähtee junossa pois. Hyvä. Ois vaan. No, siitä piti minun virrat sammuttava. Tuolla oli generaattori, mikä piti potkia paskaksi. Tää meni helposti. Jei! Ensimmäinen escape! Woo! Jonkun verran. Uisalta. Ah, tää on tämmönen, että tää käyttää kerta. Niin. Tästä toi pois. Kuulla ovi. Ovi auki ihan kohta. Joo. No. Ovi auki. Ja mä oon väärällä puolen taloa.
iso haukotus. No täältä katsottuna, että syöpi sitä lamppua. Okei, sama pakoreitti kuin viimeksi, kun päästettiin pois. Sieltä etuoven kautta. Jep. Älä nuole sitä. Sähköt on pois. Joo, mä oon ihan tässä sun selän takana. Se tarvii vielä sen tuulpiki, eikö mikä se on? Joo. Siinä olisi venttiili siinä. Ja tuon varuutensa, jos ei päästä tuolta. Ja tulkittiä täällä. Tarviiko tuu? Ei, tuolta pääs. Let's go. Ei muuta kuin kotiin jappaa. Sehän meni helposti.